Niillä mainos tulee äsken kuvassa. Mä olin vessassa. Joo. Päästään heti pannilistaa tubekkoon. Joo. Mikä tuo on? Poika? Hyvä harjoittelee. Ei enää. Mä itse mietin, että kun valkoista tästä tätä alueesta, ja se jättääkin oikein lokaista tähän. Mutta valkoista näin. Mikä siinä on jossain? Mikä se on se Citroen, missä on takaa lokaista? Ei lokaista. Ei peistä. Peittäisi riimaa. Mä sanoin, että pyhissä oli rasvoin, otti mua vattaasta kiinni. Voi olla tällä hetkellä tänään. Katsotaan miten rivaa. Ei käännyinen sujuu, ei oo käsi enää. Ei oo. Ovikin Otto lämmin. Tehdään ilman taaksepäin. Käännetään sinne. Äiti aina haluaa. No niin, ei enempää. No joo. Onko sä niinku... Hyvin niin on. Ota hiukan taaksepäin. No. Hiukan. Tuo änglekin se on niin vaan käännetty, että manteet häviää kokonaan takakadulle näkyy. Niin se on. Onko sä hörpännyt lopussa? Ei, se oli vaan käytetty. Mä ajattelin, että se on tämänkin uuden hakemaan. Ei, kun ei Tosmanista saanut. Joo. Artes ainakin se ei vaan. Aina, mikäs tossa? No. Mikäs tossa? No. Mikäs tossa? Niilo, hei. Me ollaan nähty sun sisusta. Me ollaan nähty sen. Hyvä, että nolla oli ketään muusta ei tullut huomaamaan. Sen voisi Grave sensuroida. Ei tämmösiä vittu. Katsotaan malliin. Onks sulla suunnatusti ulkoa? On monen mullakin. Kato vaan. Oppataan aikana vaan. No vittu. No tossa on yksi lardelikuva, siinä näkyy hyvin. Mä en tarvii puhelinta näistä, kun sulla on. No niin. Me saa suurin piirtein saman mitoituksen koetaan. Mut se on vähän pidempi tää auto kuin toi. Toi perähän on siis vähän ongelma, koska noi teipit loppuu rajallisesti. No se jää sit vaan vähän. Koska väliä ei viittis ihan luotettavasti, osaa kesken kasvattaa ja sit tulee noin, että siinä on katukko. Me niinku merkitään sitä. Ollaan ajatus niinku. Tässä jos sieltä on, niin se vaatii sun sormen vaikka. Sitä ei oo. Joo. Tohon voi laittaa se vaikeasti. Niin mä ajattelin, että tohon voi laittaa se on väärä sormi. Pop-rinti vaan laittaa tohon, niin se ottaa sen samaa sormen. Otetaan. Näytäs Mä uskon, kun sä vois logon kanssa kyllä voi just näin. Niitä voi laittaa lisää. Niin. Mut sit kun sulla on näitä vitun nänneitä, niin se on joku vittumankin. Onko joku laittanut tuollaisia M12 puutekin nyt olkaa? Tulee kiinni, niin se on ihan virulta. Joo, jäljen näin. Ne ei ollut kalliita. Elikkä muista... Oikeesti vähän kalliita.
Noi menemään. Mä otan heidän alas, kun sun pystyy. Mulla tuli sätsät jotain, kato vaimollisesta viestiä. Mitä, että pitäis tolleen ottamaan? Sama puhe. Ei mulla mikään satana iPhone pakko. Tää on oikein puhelin. Toi menee tonne. Pitäisikö, hei! Onko se lähtenyt ylös? Joo. Vittu, tästä voi ihan kutulla. Mä oon ihan satavarma tästä. Eiks tää... Mutta tää menee ihan vittu päin vittu. Kato se muuten joo. No sen voisi tosta auki. Totta kokonaan. Ei ihan hiukan tosta. Ja sit me saadaan tähän vähän täällä. Älä siitä leikkaa täällä. Otetaan sieltä. Miten mä jos leikata? Otatko täällä? Vittu kauhea homma. Sit kun mä vedän siellä maalin pitää, että suuttuu mulmukki. Niin kun se on totta, että mä oon niin fyysinen, se just taas suuttuu mulle. Niin, meistä kaksi. Ei tarvitse selittää, kun tehdään toinenkin puoli tänään. Ei sulla mikään kirja mihinkään. Ei oo. On joo. Mä on väärä korimalli, niin ihan soittaa. Ei oo. Kyllä me tänään saadaan tästä poikkastua turhat pois. Saadaan. Älä nöyrytä, kun teit vaan. Kuskin puolella mulla on oikeinpäin. Kyllä tässä sitä auto, mistä on kuvattu. Niin. Koko aika lyö kovia. Joo, kuskin puolella oikeinpäin, Anttarin puolella väärinpäin. Kato, kyllä säkin tuon vähänä. Kato saa. Pikku töpö. Kenen kuva on oikein? Onko se Vardelin kuva oikein? Oo. Kato Fani. Kato kumpaa se on tarkentanut. Ei oo niin hyviä kameroita, että ne tarkentaa tohon väriin. Täällä on näitä yksityiskohtia, näitä pienimmistä. Tämmösiä. Yksinkertaisia kohtia. Iso käsi on. Ota se vitu iso pää nyt helvettiin sitten saa. Tänne. Mulla sä vitu temperillä niitä. Ja me siis oikeesti ajellaan samassa tiimissä eikä kilpailu. Sitä ei ihan usko. Mulla on 0 kautta hyvä setti, kun on 3 Sitten. Hyvä minä, hyvä me. Annaks lämpö? Nyt mä olen lämmön suoja. Nyt on se paikka, kun Director Cut. One eternity later. Hyvä mä. Mihin aika lähti? Onko se meidän kummankin arvio? Lyö sitä semmonen jumiin. Hieno määrättiin. Mä en herää vittu 4 aikaa katsomaan, kun mun satana Saviria voi olla. Ei se ole kumpikaan saatana, itse saat sit maksaa. Joo, valkoinen lippu ei sitä pelaa. Anteeksi oikeesti, että minulta ottanut tulee. Ei, puhu mulle. Ei. No meidän mykkäilulla. No niin. Kyyristy. Tältä se valta maistuu. Ai saatana. Tuliko se siis? Fy fan! Mille? Tässä on ihan syvä. No vittu se oli saatana lakkatippaa jumis. Tuossa.
Miten tämä meni, Jari? Eikö se ole tosiaan suurin piirtein? Tämä menee tuolla toisen pohjassa. Joo. No. Se on vitu hyvä. Oikeastaan kyllä se on. Jaa. Ei vittu. Nyt se nauttaa. Ahdistaaks? Täällä on pikku suklaanappisilmä. Makee taunus. Ai mä muistanut painaa sitä rekkinappulaa, mennään ottaa uudestaan.